on saatu minkä suuri terveysparanema. Ja tästä suhteesta käytetään nimitystä laatupainotettu elinvuosi. Me siis olemme muuttaneet tämän sellaiseen tilanteeseen, että jos meillä on lonkkapotilas, jos hänen elämänlaatunsa poikkeaa asteikolla 0-1, jos se paranee 0,1, siis 1/10. Jos varat loppuvat, ensisijaisesti hoidamme niitä ihmisiä, joiden hoito tuottaa suurimman terveyshyödyn. Ja terveyshyöty lasketaan siis lisäelinvuosissa ja parantuneessa elämänlaadussa. Näihin potilasryhmiin kuuluvat infektiosairauksia tai tartuntasairauksia sairastavia potilaita, niihin kuuluvat hoidettavissa olevat vammat ja niihin kuuluvat hyvin monet toimenpiteet, jotka liittyvät uuden elämän alkuun, siis synnytykseen ja synnytyksen jälkeisiin toimenpiteisiin. Siihen kuuluu myöskin suuri joukko lapsia. Jos taas kysytään, keitä ei hoideta, niin on valitettavasti sanottava, että aika moni niistä kalliista hoidoista, jotka parantavat elämänlaatua, jää toteutumatta. Me emme voi tehdä ohitusleikkauksia, me emme voi tehdä tekonivelleikkauksia, meillä suuri osa syöväpotilaista jää hoitamatta ja meidän krooniset elintoimintavauriot, esimerkiksi munuaisvikaiset, jäävät hoidotta.